Tervetuloa Pommijätkien pariin. Eli morjesta. Tällä kertaa me tehdään tämmönen hauska jouluaiheinen video. Nimittäin tää meidän vanha pommipuiston Sampo Rosenlöv 410 niin tuunataan tämmöiseen joulukuosiin. Kyllä, eli nyt kun katsoo, niin ei ole vielä hirveän joulusen näköinen tää meidän Sampo. Meillä on lavetti tuolla valmiina, siirretään lavetilla tuunattavaksi. Vähän maalataan, tarrutetaan, laitetaan jouluvaloa ja sen jälkeen siirretään tonne paikkaan, missä on vähän enemmän ihmisiä kuin täällä keskellä metsää. Nyt huomataan, alkoi tää lumisade. Tarkoittaa sitä, että pitää etsiä tälle puimurille jostain joku yöpaikka kautta vaja, mistä voisi olla viikon verran. Kyllä, se on putsattu lumet ja vähän kuivatettu ja vedetty uudet maalit. Kyllä, kun tehdään kunnolla. Tultiin Pommijätkien pommipuistoon räjäyttää meidän uusi Just a Prank Bro Audi. Joo, meidän kultarakas. Nyt lähtee vähän ilmoihin. Eilen ostettiin tää ja tänään menee viimeiselle matkalle tää auto. No, meillä on siis tämmönen meidän YouTube-kanavan suosituin sarja, kun vastaa kaikkeen kyllä 24H. Ja me ei ole tehty 3,5 vuotta näitä videoita. Ja nyt me päätettiin tehdä semmonen nostalgiakalenteri, että me tehdään meidän 4 suosituinta videoa uudestaan. Ja nyt me päädyttiin taas tekemään kyllä-haaste. Ja ostin eilen autoa ja tänään sitten tuo Arttu Laitinen, Ara, se on pakko tehdä äijä, heitti, että te voisitte räjäyttää tää auto. Hep, ja siis ennen kuin meille oli edes auto, niin me ostettiin tää auto siis kolikoilla. Joo, meillä oli 750 oli 2 ja 1 euron kolikoina ja mentiin ostaa autoa ja tän lähtöhinta oli 999, mutta pienellä neuvottelulla ja mainosdiilillä saatiin se sitten sillä 750 ostaa kolikoilla. Jätkät koitti tehdä meille källin nimittäin. Tuli tänne paikalle ja se, että onko paljon bensaa, että ei kun vähän tankattiin ja ollaan aika paljon ajeltu. Ja nyt on vedetty 80 litraa tankista 70 litraa pois ja vielä tulee. Niin. Audissa oli yksi ominaisuus, mikä ei toiminut, se oli bensamittari. Se oli välillä täysi ja välillä tyhjä. Tälläkin matkalla 4 kertaa alkoi piipittää, että nyt on bensa loppu, niin vähän kuumutti. Kuvitellaan silleen, että on auton penkeille laittaa vaikka 10 kiloa dynamiittia. Niin se paine on niin valtava, että heittää niin kuin satojen metrien päähän sitä painetta ja sitä tavaraa. Mutta kun nyt ammutaan sitä lankaa siinä ulkona näin, niin kaikki menee hisäänpäin vaan näin. Saadaanko tämä akku pitää firmalle? Saatte. Kiitos. Ei me tarvitse. Joo, se on jämpä. Anna mennä. Heippa. Voit heittää yhtä aikaa vaikka. Niin totta! Ai 2 yhtä aikaa sinne. Penkille. Hyvä idea. Ikkunasta vai mistä? No sitten kyllä Niko, jos on... Ennen kuin lähdetään meidän pääräjäytykseen, laittaa 2 meidän dynamiittireiskaa tuonne auton kyytiin. Toinen etupenkille ja toinen takapenkille. Joo, tää on tommoista kädessä. Joo. Kun heitätte tonne autoon, mitä veikkaatte, että autolle tapahtuu? Mä veikkaan, että syttyy tulee. Mä veikkaan, että penkistä tulee aika lämmin ainakin. Alright. Ei muuta kuin kuka pistää takapenkille. Mä lähden taakse. Te voitte samaan aikaan palamaan ja kun valmiitti, olkaa hyvä. No niin, yhteen. Nyt. Palaako se? Palaa. Ei, nyt tulee aina sormet korvissa. Ei, se on jännittävää. Joonallakin kengät lähti jalassa. Sandaalikin jalassa.
Siis Joona! Kato, peräkonttikin aukes! Se reikä siellä. Tää on isompi pieru. Ei juma! Eikä hyviä paukkuja. Oli aivan! Asi rikki kyllä joo. Niin se katto! Toi on kattoikkunan palanen. Ei onko se siellä sisällä? No tiivisti siitä. Aika hurjaa kuntoa menee auto 2 dynamiittireiskasta. Kyllä se vaan, kun painetta riittää, niin väkisin laittaa ikkunat rikki ja ovet auki. Ja myöskin toi peräluukku aukesi jostain kumman syystä. Ja näitte varmaan tuon takapenkillä olevan reijän tuossa takaistuimessa. Nyt laitetaan viimeisenä matkalle nää vielä. Laitetään turvavyötä. Joo, hei! Paukku Jussi! Ei vaan. Kyllä tästä sutjantuu vielä kun tää kikkaillaan. On nimittäin ihan muutamasta sentistä kiinni, että tää mahtuu tonne meidän talliin. Niin otetaan tää ilmastointilaite pois tästä katolta, niin saadaan katto pään päälle. Se on tullut. Mä oon irti. No niin, Onko näin? Ei vittu miten hyvä. Ei vitsi miten hyvä. Odota! Hei! No niin, siellä on, kattokaa, tallissa. Millä järjellä toi oli sentistä kiinni, että toi puimuri ei olisi mahtunut tonne talliin? Eikö niin? Pienestikin. Siis toi puimurin katto nappasi tohon yläparruun kiinni. Mut ihan käytännössä silleen, että niin kun Se osui siihen. osui, mut kumminkin luiskahti alta. Kyllä. Elikkä aika jämptiksi tehdään nämä meidän paikat tälleen, mutta Säästää, kun ei tee liian isoksi. Vähemmän lämmitettävää pinta-alaa. niin, vaikka onkin kylmä halli. Niin, just se. Jos sen takia. Yes, kuuli. Itse räjähdyksessä käytetään räjähtävää tuilankaa, minkä pallonopeus on noin 6,5 kilometriä sekunnissa. Ja tietenkin aineena on pentri. Mä oon oikeesti aika innoissaan tästä hommasta. Oikeastaan johtuen siitä, että kerrankin voidaan tehdä räjähdys, mistä ei valtavasti tuu silppua eikä siivottavaa. Ja tää on myös muutenkin tälleen niin kuin tehtynä niin jotenkin paljon hauskempaa. Mä en rehellisesti edes tiedä, että mitä mä niinku odotan tältä näin. Mä en oo ikinä nähnyt tommoista niinku isoa räjähystä. Toi oli äsken mitä näin, oli varmaan isoin räjähdys mitä on nähnyt, niin Mä otan suurta muodon muutosta. Sitten ei muuta kuin mennä. Ota yhteen ääneen countdowni. Lähtee 3, 2, 1. All right. 3, 2, 1. Mitä vittua?
Miltä tuntuu aina räjähdys? Kyllä vähän pisti vapisemaan, mutta hyvältä tuntui. Kyllä mä tykkään käydä sitä Aika valmis on kyllä joo. Ylemmäs vielä. Mä siellä ylhäällä palaa ja kaikki johdot palaa siellä. Juu. Kiitos äijät, mä lähdetään eteneen tästä. Kiitos. Tässä on parasta kumminkin se, että on meille pommijätkille kaikki paras keino räjäyttää auto. Nimittäin tämä silpun määrä tässä ympäristössä on minimissä. Helppo ottaa tavarat tänne auton kyytiin ja ottaa romurekka paikan päälle ja kiittää palvelusta. Nimittäin Teslan kohdalla ja Fiestan kohdalla niin jumalauta sen siivaamisen määrä. Hyvä, että haettiin tuo puimuri tuolta pommipuistosta pois ajoissa, koska tänne on nyt tullut 30-40 senttiä lunta siinä aikana, kun se on ollut tuon kuivamassa. Olisi ollut aika tekemätön paikka muuten. Joo, eli nyt kun me vietiin tää tonne, niin se oli aika nafti. Toi halliovi on muutenkin. Nyt se oli tuolla lämpenemässä ja kuivamassa, niin täällä on selkeästi tapahtunut renkaassa tämmöstä lämpölaajenemista. Ja tää on nyt enemmän ilmaa kuin tullessa ja tää ei mahtu enää ulos, eli ottaa tuolta yläkarmista kiinni. Niin nyt tyhjennetään sitten renkaasta ilmas pois. Saadaan edes muutama sentti alaspäin, se on mennä ihan senteistä kiinni. Heikka osti tommosen kätevän saat laitettu tuohon sprayihin, pystyy hanskat kädessä sprayiaan. Ihan helvetin kätevä. Joo, tässä varmaan vielä hetki menee, niin mennään käymään vaikka sillä aikaa pommipuistossa. Henkka! Mikäs tää slaavikyykkyhomma oikein on? Joo, tää on tämmönen marsipaanipaketti. Elikkä pommijätkien keskuudessa kasa dynamiittia. Ja ei oo pitkä aikaa tehty. En edes kuule muista, koska viimeksi joitakin vuosia sitten tehtiin viimeksi tämmösiä vesiräjähdyksiä. Ja tosiaan on hyvä muistaa tässä vaiheessa, että toi lampi, mikä tossa on, niin sehän on siis itse kaivettu koneella. Ja se on nyt ollut monta vuotta jopa imettynä tyhjiin. Ja nyt tänä vuonna siihen on nyt laskettu vettä. Ja ei siinä ole nyt mitään semmoista vedenkiertoa, niin se on aika limasen näköinen, että siinä ei kuule eläisi se ruutana. Että turha sinne kommenttikenttällä, että en kannat kuole. Päästä varmaan mennään. No niin Henkka, oot sitten kalaa lähdössä. Joo. Tää on sitä kuuluisaa dynamiittikalastamista. En tiedä minkälaisia kaloja löytyy pommipuiston lammesta. Voit sä nähdä. Noin. Tämän mukaan tästä näin. Tää on vittu sitä aitoa soksia tää saa. Eikö? On. Kappas tätä. Tää on oikein melon. Onko tää pitäis? Nyt kannattaa istua.
Että kannattaa istua muuten. Noniin. No niin vittu. Nyt on ymmärrä minkä takia tää on lasten soutu mennä. Miten siinä kuvassa oli mies ja lapsi? Niin, se on jo kääpiö mies siinä kuvassa. Nyt koitan päästä ylös täältä kölyllä. Mitä mä otan? Ei mitään. Ota tän. Oh shit. Noin! Pikku se oli. Näetkö kun meni ketterästi ku gepardi? Siis gepardi tuli mieleen ensimmäisenä. Oikein ilves. Oikein ilmeisesti. Nyt seuraavaksi tehdään tämmönen vesiräjähdys. Tuonne veteen on haudattu 13 kiloa dynamiittia. Ja mä luulen, että noi kundit tulee yllättymään tämän meidän vesipatsaan massiivisuudesta ja tästä voimasta. Ja myös tämmönen kakkuna tai kirsikkana kakun päälle, niin luultavasti tuolta taivaalta tulee vähän myös vettä kundien niskaan. Tää on se kun mä kehuin, että kun lähden juhannuksena veneilleen, niin tää on se vene. Yes. You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. You got a lot of exes, but none of them know you better. The stories Ai pituuden puolesta? Niin. Ei, tostahan se on otettava, mutta että laitetaan 2 näitä kettinkiä. Niin peräkkäin. Niin kato, kun se voi olla, että se vetäsee rukin tota vaan. Ai, poliisikin saatiin vielä paikalla. Katso paikka, meillä on tukevaa palkkio tässä. No niin, ja nyt on valot poikki vittu. Oot painat näyte! Mikähän tää tottu käteenkin? No jouluvalot tietysti. Taiteellinen alastulo, jos ei sattunut pahemmin. Eikä kyllä mitään! Noniin, kuinka korkeata patsasta odotatte? Ainakin puiden korkusta, tämmönen 15 metriä, 20 metriä. Mä veikkaan, että Niko ja Joonan korku ne päällekkäin. Toivotaan, ettei kastuta pahasti ainakaan. 10 metriä. 10 metriä. Noniin, sit seuraavaksi vesipommi ja 13 kiloa dynamiittia vieraitten kanssa. Täällä on puhelimet rivissä. No ei mun sit tarvii kuvata tätä ollenkaan. Hei, ollaanko valmiit? Ollaan. Ostakaa taas countdowni. 3, 2, 1. Mitä?
Hei! Oh shit! Ei vittu! No juoksee sinne minne sade menee. Jekku, jekku! Jekku, jekku! Katsopas kopteriohjeita muuten sitten seuraavaksi. Haisee tänne asti tuo veden likaisuus. Tää on hyvä pränkki. Ja siis miettikää, että se meni koko ajan tonne päin, niin te lähdette juoksemaan just sinne päin, missä sataa pisimpää. Se oli ihan hulluksi, se nousi noin korkeasta vaan niinku tulee tänne päin, niin sit on se mulla oli niin pienet odotukset tällä, mutta sit oli oikeesti hullu. Vettä päälle äijä! Joo, oli hyvä kyllä. Hyvä kotimatka. Paljon kastuta, Kiitos, kiitos. Tässä oli meininkiä kyllä, eikö se syttyy kyllä? Tää on kaikkein paras tää, että jätkät on ihan läpimärkiä, aivan paskalissa. Hei kiitos. Klikkailee vielä. Niin tunnistaa hyviä ihmisiä. Tää oli tosi siisti. Oli. En todellakaan laittanut noin korkeasta, mutta oli ihan upea. Se on vaan semmonen homma, että kesä kuivaa sen, minkä pommijätkät kastelee. Hyvää kotimatkaa äijille. Kyllä. Kiitos teille pommijätkät. Kiitos, oli hieno kokemus kyllä. Mikäs tää oikein on? Pommihemmo. Pommihemmo. Eikö oo komea? Ja tää käytännössä siis tulee istu tonne puimurin kyytiin. Kyllä. Kauan kesti valmistaa tää hemmo? No pari päivää. Noniin. Mut eikö oo samaa näköä vähän se? Vähän niinku vois kuvitella jopa veljeksiksi. Ois pitänyt tällaiset viikset vähän suhrata tohon. Ai tämmöset viikset. Just sellaista. Joo. Tää johtoja varatkaa tossa on tossa virtakaapelia. No niin, hyvät naiset ja herrat. No niin. Tässä olisi tää meidän vanha pommipuiston Sampo 410. Tää siis puimuri ei oo käynyt yli 30 vuoteen. Tää on levännyt kauan tuolla maatilojen arkistoissa eli ladoissa. Mut nytten tää saa ihan uuden elämän täällä Orimattilan keskustassa ja tuo tämmöstä iloa, positiivista meininkiä, ennen kaikkea valoa ympäristöön. Joten nyt sitten, ootte sitä valmiin? No niin! Kaksi, yksi. Saatiin puimuri paikalle. Kyllä saatiin ja on muuten pirun upeat valot. Kyllä. Oikein tälle aplodien kanssa tehtiin tämmönen meidän lanseeraus. Kyllä. Mitä mieltä oot meidän puimurista? Laita kommenttikenttää kommentteja. Jos tykkäät tosta, niin laita peukkua tietysti. Älä muuta sano. Ja mun mielestä niin pitäisi ehkä lopettaa tää meidän jakso tälleen aika jopa eeppisesti. Kyllä. Meillä on mukaan täällä tämmönen perinkonut vuoro. Morjesta kaikille. Moi! Ja lähdetään kohti vetämään
mitä kauneimpia joululauluja. Totta kai meidän puimurin edessä. Joten ei muuta kuin Hyvää joulua kaikille! hyvää joulua!